Leikitähän kiltisti, jos äiti antaa teille leikkiä. Joo. Ja koska mikisee Sami naamioisen, Sami on lähettänyt tiedusteluun lennolle oman tykkinsä Daniel Rifan. Daniel Rifahan on ammattipilotti, hän lentää Citation Excellence lentokoneet ammatikseen sekä on Red Bullin Academyssä. Erittäin pätevä pilotti, joten voitte ihailla hänen kuvioitessa SE-5 lentokoneella, jolla hän jämiläisten tilannetta tiedustelee. Ja Rifa on löytänyt ruutiukot. Ruutiukot yrittävät nyt puolustaa jämin salaista asetta siellä. Nähtävästi he maastoutuessaan yrittävät kuitenkin pitää tuon salaisen aseen vielä malmilaiselta piilossa. SE-5 on ensimmäisen maailmansodan aikainen kone, yksi istuiminen lentokone Royal Aircraft Factory, ja niitä on valmistu noin 5000 kappaletta.